Meillä ei ole rappusia, vaan tunneleita. Wow. Johannan koti on erilainen kuin Pipsan koti. Tämä on meidän huone. Wow. Teillä on sänky ja ikkuna ja lelulaatikko ihan kuin meillä. Totta kai. Tykkään teidän talosta. Olisinpa minäkin jänis. Keksin, opetanko teitä olemaan jäniksiä? Joo, kiitos. Ensin teidän pitää nuuskuttaa nenällä ja äänellä. Katsokaa. Quick, quick. Tosi hyvä Pipsa-jänis ja Jyri-jänis. Pipsasta on kivaa olla jänis. Jyristäkin on kiva olla jänis. Jänikset tykkäävät porkkanoista. Herkullista. Nam, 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 nam. Herkullista. Yök. Jyri ei pidä porkkanoista. Hän ei edes maista niitä. Ei se haittaa. Meille jää enemmän. Johanna, mistä muusta jänikset tykkäävät? Jänikset tykkäävät pomppimisesta. Tule ulos, niin näytän. Pompitaan! Jänikset tykkäävät pomppimisesta. Olette hyviä jäniksiä.